No niin, terve vankli katso, minä oon Pottuuks. Ja pelataan tällä kertaa vähän lisää PESIG. Ja tällä kertaa mentiin tähän neljänteen tehtävään. Ja nyt meidän pitäis reachata ilmeisesti tiettyjä kohtia tässä kentässä. Mä en tiedä, pitääkö meidän koskeni vai ei. Okei, asia ei tule selvästikään helpottamaan se, että täällä on jotain kamikasemiehiä. Ja siellä on ilmeisesti pommeja myös. Okei, tämä tulee toimimaan aika helvetin hyvin. Tämä onnistuu helposti, mä eikä vaan lentää näiden päälle. Noin, se oli siinä. Vähän kyllä lennetty menemään, mutta se oli siinä. Tuli aika pitun helppo. Siinä meni 11 sekuntia, 67 sadasosaa jotakin siihen suuntaan. Mut joo, se oli aika helppo. Mennään seuraavaan zoneen. Täällä meillä on aika monta zonea käyvän. Tässä meni niinku tasan minuutti melkein, kun käytin ton läpi. Destroy Freighter Convoy. Okei, eli mä tarvitsis tuhota noin. Se ei tule todellakaan onnistumaan mitenkään hirveän helposti. Varsinkin kun toi nyt osuu melkein meihin. Ja pitäis päästä vähän ylöspäin. Eiku nuo lampaita, vittu niissä on lampaita ja niissä on pommeja. Perkele. Okei, me saatiin tuhottua niistä kaksi. Pitää päästä vähän ylöspäin. Elikkä puhuttaan 25 tää massa, 24, niin meidän pitäis päästä ylöspäin tähän jonkun verran tästä. Mennään vähän piikittelemään noita. Niillä on muuten kanuunat, joista älyytin tossa. Miksei me voi tehdä tollasia? Vai voidaanko? Voidaanko me... Siis pakkohan meidän pystyy tekemään, sitä peli pystyy tekemään tommosia möllejä, niin kyllä nyt myökin pystyy tekemään aika pitkälti samanlaisia. Tietysti kaikki mitä tässä pystyt näkemään, niin myöskin pystytään tekemään. Se nyt ei ihan mennyt putkeen. Mutta tässä on jonkunnäköinen ase tähän. Jonkunnäköinen liekinheitin tai joku. Millä polttaa nuo. Pitää mapata nämä eri nappeihin. Elikkä no sä voit olla Y. Saat vaikka U. I ja O. Voi joo. Noin, hyvä. Nyt menee hyvin. Elikkä Y on tuossa vasemmalla ensimmäinen. Ei vittu, naapu meitä kanulla. Voi vitun niistit. Vittu, en mene kyllä tuota ajattelin, että se meitä samantien kanulla rysäyttänyt. Tuo oli kyllä aika niisti move. Jopa sen verran korkeat, että nuo ei osu meihin tykeillään. Mutta samalla pitää päästä sen verran lähelle, että vittu! Perkele! Tuohon on minun ilmapallot saman tien. Vittu mitä nistää. Tähän pitäisi saada jonkinnäköinen kääntömekanismi tähän mun laitteeseen. Kokeillaan vetää vaan ohi tästä. Okei, no toimii kuin blunderbussit, eli ne vaan räiväsen, niin sitä ei lähde mitään kanunaa, ne vaan ampuu meidät suoraan. Uii. Johan lähdettiin korkealle. Kyllähän täältä käsin vetää yytä. Noin. Ja ensimmäinen. Toinen. Sitten tässä on vielä tuo kolmas tuhottua. Oho. Sitten mehän mentiin hutiin. Vähän on perspektiivi. Käytössä valinnanvaraa. Mennään näkyä. Mitä helvettiä? No niin, nyt pitää päästä ylemmäs. Ylemmäs! Polta se koko paska! Polta se koko paska! Okei, se ei tää polttaa koko paskaa. Nope. Voi paska, mulla on vaan tuo yksi käytössä enää. Okei, tämä ei taas ihan mennyt putkeen. Jeps, me ei päästä millään tavalla alaspäin. Pitäis keksiä joku tapa, millä voi laskea ja nostaa itseämme. Millähän me saatais nostettua ja laskettua meidän korkeutta. Mä en tiedä mikä tää on. Arduino propeller. Onko ne nuita justiinsa? Mutta lasku- ja nostomekanismit on tärkeitä nyt tähän hetkeen. Nämä on niinku tärkeimmät, mitä me tällä hetkellä tarvitaan.
Mutta millä vitulla mä sitä oikein... Mä pystyn laskemaan kyllä itteni, jos mä teen näin. Kyllä, eli laskemaan pystyn, kun tekee noin. Laitetaan tuplat noita, sitten pitää vaihtaa nuo napit noista, eli... Alaspäin, kun halutaan mennä, niin se on vaikka kontrolli. Noin. Nyt vaan pitäis päästä ylös vielä tästä jotenkin. Pitää muuttaa niitä palloja. Pallojen tää noin... Tehokkuutta ja ehkä vähän laske painoa. Tästä meidän painosta. Nähtäis pitää painoa vähän puottaa. Puolta se 20, katsotaan mitenkä vaikuttaa. Paino kokonaan vittuu. Ei silläkään päästä tarpeeksi korkealle. Voi perhänä, pystytään ainakin liitämään täällä. Aika pitkälti aitoisia, mitä voi jo tehdä, hui saatana! Kohta räjähtää, vittu mä puhutin blunderbuss. Oho! Okei, okay, nyt ei taas ihan mennyt putkeen. Vai kun niin näihin pystyy, perkele, no mähän täällä vielä on. No nyt lähdetään pojat, hienoa. Nyt kaikki taas toimii niinku pitäiskin. Rikkääs. Haluta alasempaa tavoin kontrollia. Sitten autella vähän aikaa, niin me päästään ylös. Hitaasti, mutta varmasti kylläkin. Jokainen kääntömekanismikin on ihan 5x5 kyllä, mutta no. Ei maahan mitään, eli käs. Juu! Sen ei taas ihan mennyt putkeen. Tähän mä oikein pääsen tosta silleen, että ne pääsee mua ampumaan. Mä pitää vaan kiertää sitä helvetin kaukaa ja yrittää päästä niiden vierelle. Tuhota niitä propellit. Ja nyt mulla on varmaan... Vittu, just väärä puoli. Voi saatana, saatana. Ei vittu, myöks sytti tulee, fuck! Se oli muuten hyvä suutelu, mutta sytti itekin tulee. Elikkä Y on tuo oikeanpuolimmainen. Sen verran mä en tiedä. Olikohan Y just tuo vastapuoleinen? Ei, kun Y oli just oikein, hienoa. Hyvä. Tuo. Hyp. Hyp. Sytyn saatana, no niin. Tämä on, että meidän pitäisi päästä noin korkealle. Katsotaan pikkuhiljaa nousee tonne korkeammalle. Ihan vitun hittaasti kyllä, mutta kyllä se nousee. Tässä muistella näitä nappeja vielä, mikä on millekin. Mä en voi käyttää kuin yhden vaan. Niin. Voin käyttää vaan yhden, miten se nyt meni. Kontrolli. Hyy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 
out! Fuck! No! Se oli niin lähellä! Voi vitun kanun, mä unohdin ottaa ihan kokonaan. Voi perkelee! Tässä yhdessä ei ollu, niin mä olin silleen, joo, kyllä mä pystyn ihan hyvin menemään tohon. Nope! Aha, no se meni se. Niin. On kyllä kunnon kisaa pekautin meikälä. Mun pitää saada toi Y tonne kohilleen, niin saadaan tuhottua toi. Hup! Noin. Sitten. Varmaan O. Hup! Se pitäisi tarpeeksi lähelle, sitten on luultavasti I, mikä käyttää seuraavaksi. Mun pitää päästä sinne lähelle ensin. Sehän se hankali osa onkin, tässä mennään pitunkaan päästä lähelle tuolla pekautinta. Nyt mentiin vähän liian lähelle. Pois sieltä! Tää on noin I.
Mene lähemmäs sitä. Ei kauemmas. Mitä vittu tämä tekee minun laitos? Ja sillä räjähti joku tuohon mun ilmapallon. No niin, se meni siihen. Tää vittu tämä oikein teki. Tää taas ihan mennyt putkeen. Mä tuli keksintä vaan kääntyä tälle justiinsa. Come on! Voi perkele! Nyt ihan taas mennyt. No niin. Nyt mennään sillä oikealla taivaalla tähän. Noin, sit tulee. Oo. Noin. Sitten tulee ii. Ui saatana. Etiköhän päästään tarpeeksi lähelle tuota. Otetaan mä tämmönen kuvakulma, niin nähdään vähän. Mitenkä se oikein menee. Tää on kyllä aika jännä vekoti oikeesti. Tää toimii hyvin tää. Tää on ensimmäinen lentovekoti, mikä oikeesti sen toimaa. Noin. Nyt pitää onnistua tuhoamaan tuo vielä. Meidän pitää kääntyä. Ja se on, U on seuraava, mitä mä käytän. Eteenpäin. Pitää varoa, ettei osu tuonne tykkien alueelle. Sitten pitää päästä alaspäin. Noin. Kontrolli. Tää on vaikea lentää, voi saatana saata. Ei sinne päin. Ja helvetin vaikea on lentää tää vekautin, että väärinpäin mä ohjaan. Yes! Se osu! Woo! Done! Fuck you, bitches! Sieltä tuli vittu Son Conquered. Oh! Nice! Oh, vittu, 12 minuuttia meni tohonkin tohon. 12 minuuttia, melkein 13 minuuttia meni tohon. Mutta joo, siinä oli taas yksi Zone pesiäikästä. Tää on kyllä, vaan kyllä, kun katsotaan videon. Muistakaa kommentti, tykätä, subata mun kanavasta, mitä semmoista vielä tehnyt. Mutta joo, nähdään seuraavassa videossa. Eli se on moro.